No, ihan kokonaisuus. Että ulkopeli, sisäpeli, niin kulki kyllä käsi kädessä, että on Suomen mestari ja muutamiin tilanteisiin, nollatilanteeseen, niin Vimpel oli paljon parempi. Kentälle meni enää ensinnäkin vaihtajana ja sitten tuli kaksi lyöjokeria, ketkä löi juoksi. No, erittäin hyvin. Ensinnäkin se, että ihan sama kummin päin olisi ollut, että olisiko kakkoskeula ollut ykkönen tai ykköskeula kakkonen, niin fiksusti oli Niskanen nyt sen rakentanut, että jos ei ensimmäinen otos ja eka keula onnistunut, niin erittäin laadukas toinen keula oli takana ja sen jälkeen tuli lyöjäjokerit. No, varmaan iso prosessihan se on ollut ja varmaan poikien kanssa on palavereita pidetty, miten pelataan. Mutta kyllä niin kuin isossa kuvassa kuitenkin myös se, että ykköskärki oli laadukas, mutta väheksymättä yhtään kakkoskeulaa, niin kyllä ne kokeneetkin pelaajat siellä kakkoskeulassa niin teki niitä jopa ratkaisevia tilanteita, että saatiin näille mörssäreille niin kuin tilaa. No, kyllä se varmaan se 2010-luvun molemmin puolin, niin kyllä mä pidän sitä edelleen kovempana niin kuin joukkueena. Mutta totta kai siinä oli ehkä tiivistetty se ykköskärki paljon tiiviimpään pakettiin kuin tämän vuoden Vimpeli. Mutta kyllä mun mielestä vielä oli kovempi joukkue se 2010 molemmin puolin oleva joukkue. No, onhan se kovaa ja nyt varmaan niin kuin ääriviivoja nyt Pesikselle laitettiin, miten Vimpeli pelasi tuota peliä ja että mahdollista on myös voittaa kahdella kädellä niin peli ja jopa mestaruus. No, dynastiasta en tiedä, että siirrytäänkö ihan samanlaiseen, mutta kyllä tämä Pesis on menossa kuitenkin siihen, että tarvitaan kaksi huippulyöjäjokeria. Että välttämättä nykypäivänä siellä itse viisikossa tai yhdeksikössä, niin ei tarvii olla niitä ihan raudan lujia kotiuttajia, mutta kahdella lyöjäjokerilla niin on valtava etu tämän päivän Pesiksessä. No, säilyy, että katsotaan mitä Janni Mäkelä tekee, mutta hyvän pohjan se ainakin antaa. Että totta kai siinä on Matias Rinta-aho saranamiehenä numerolla 4 pelaamassa sitä peliä lyömässä juoksuja, mutta niin kuin sanoin, että trendi on menossa pikkuset tähän suuntaan. Ja pitää muistaa, että Vimpelillä oli huikea muutenkin tuo kolmikko, että Jere Saukko pelasi aivan loistavat pelit ja loistavan kauden, että oli kyllä kova kolmikko Vimpelillä.